Hei yrittäjä, haluatko varmistaa, että yrityksessäsi on osaavia tekijöitä myös tulevaisuudessa? Haluatko olla vaikuttamassa siihen, minkälaisia valmiuksia ja osaamista tulevaisuuden ammattilaisilla on? Saamme säännöllisesti yrittäjiltä viestiä siitä, ettei koulutus ole vastannut yrityksen tarpeisiin. Vastuu oppimisesta jää työpaikoille. Jotta koulutus voi vastata paremmin työelämän tarpeisiin, tarvitaan enemmän yrittäjien ja osaamisen ja oppilaitoksen välistä yhteistyötä sekä yrittäjien ääntä jo suunnitteluvaiheessa. Varsinais-Suomen ennakointiakatemia on kumppanuus- ja yhteistyöverkosto, jonka tehtävä on tuottaa tulevaisuuteen liittyvää tietoa. Tämä tieto palvelee alueen yrityksiä ja koulutuksen suunnittelua. Nyt etsimme yrittäjiä, sinua, joka olet valmis antamaan arvokasta osaamistasi ennakointityöhön ja suuntaviivoja oman alasi koulutuksen suunnitteluun. Lähde ennakointikummiksi.